jo. Taas vähän Civicia vaatimaan. Kato, opa tänne talo. Kimi rälläkönny Civicin pohoja ihan vittu palasiksi. Halo? Ai tuolta. Joo, sinne kato. No siinä tuli semmonen homma, että sehän silloin irrotettiin tuo etukelekka irti, mikä on tuolla. Niin. Täältä tämä vastakappale, mikä on tuota tehtaalla hitsattu kiinni sinne. Niin. Sehän petti, niin kuin yleensäkin, kun ne vähän tahtoo ruostua täältä sisältä. Niin. Se petti se vastakappale, niin nyt ei sitten ei viitetä alkaa täältä, kun tää tuppa tänne puolelle. Tätä itse kantavaa runkoa ei viti alkaa rälläköimään, niin veettiin sisäpuolelta pellit pois, että saadaan hitsattua se vastakappale tuonne kiinni. Nytten tehtiin tässä vielä semmonen, että hitsattiin muutterit näihin, niin tällä saadaan lukittua haluamaan kohtaan. Ei tehty sitä, alussa oli semmonen sokkahomma, että oli reikä, mutta kun tämä aina haki vähän eri kohtaan tämä. Tehtiin tämmönen systeemi, se pysyy tällä hyvin. Täällä kummassakin päässä on tämmönen, että se vaan lukitaan tällä mutterilla avaamalla vaan kiinni. Ne saadaan ihan mihin haluamaan sulla kohtaan. Sulla mustaa nämä. Ei haittaa. Joo, ja sitten on semmonen homma, että me joudutaan täältäkin rälläkömään vielä homma sinne katkesi pultti sisään. Sitä ei yritettiin hitsaamalla saada sen siltä pois, mutta näkyy siltä puolella, mutta se ei oikein. Olisi pitänyt puikkokone olla, mutta kun ei joku mikki. Niin kohti, tämä? Joo, siellä. Mutta ei saatu sitä. Niin, nyt on tarkoitus alkaa ihan joka viikonloppu kunnolla rakentaa tätä, että taas kovalla meiningillä. Täältä ruvetaan varmaan ensi viikon loppuna, niin rupeaa vielä loput massat ottaa täältä pikkupaikkoja irti. Otapa tuottaja vastaan puhelin. Tarkoitus olisi nämä ottaa ensi viikon loppuna nämä massat täältä vielä poissa. Sitten alkaa tekee ressuttamaan tämän koko talli ja ruvetaan hiekka puhaltamaan. Kaikki nämä niin kuin ei koko pohjaa tätä niin kokonaan ei tarvi vettä esille. Ehkä pintapuolisesti sievästi hiekka puhaltaa, mutta nämä kaikki saumakohakka, nämä hitsataan aina, vahvisti hitsataan. Aina sieltä täältä kiinni nämä kaikki rungon osat. Ja se on niin vittumainen hitsata, jos siellä on vähänkään koriliimaa tai massaa tai mitään. Niin. Ne kaikki. Ja nämäkin on, täällä on tympätä paikkoja, mistä saa noita massoja pois, niin se on hyvä, kun saapi sitten. Kun suuri osa niistä on kumminkin otettu, niin se on helppo homma puhaltaa sitten. Ei oo mennä. Kaikki on 17 siellä. Mitä vittua? Äijä 17, mitä helvetti? No ei, ko 19, haloo? Niin, tämähän kiristyy vaan tällä tuohon putkeen. Kiristettä, niin se pyssyy. Mitä vittua? Se pyörähti. Vittu, tää pyörähti. Näetkö mä alun? Just se, kun mä huomasin, että jotta... Aukasin vaan, että näytin yhden. Meinas lähtee. Henki! Nyt se on oikein päin. Saanko vielä kyytiä? Ole vaan. Nähän pyörähtääkö nyt kalle? Joo, no niin. Nyt, eikä, me aletaan pyörittämään tätä silleen, että me saadaan se... Meillä on tuolla vastakappale sisälle. Tuolla rungon sisälle. Me yritetään saada pois se tuolla. Panna pyörä. Ei, nyt sä aletaan pyörittää! Mihin te? Kuulitko mihin kolaan? Se siellä on niin palakeksi, kun kuulut. Joo. Pyöritäpä tänne päin. Vielä pitää, minne päin? Tänne päin, kyllä.
Täällä pitäis olla naiset imurin kanssa, täällä on ihan hirveesti hieman. Eipä oltu. Imurilla samalla tosta, kun se on pöydä. Niin, koko ajan. Täällä pitäis olla magneetti, nyt se vitun tikkumagneetti, mutta mulla on vaan se magneettilautanen. Hei, tiedätkö mitä? Niskot sitä lautanen. Tää on tämmönen homma. Mitä tää magneettilautanen tähän? Ok. Tuuppa tänne. Magneettilautanen tuohon. Se tulee luultavasti tulee tuosta. Niin nytten, siellä kun se pultti menee tuolla rungon sisässä, nyt kun me pyöritetään, niin se pitäisi tuo magneetti ottaa kello sieltä itteesi. Ainakin toivotaan. Niin. Vasta kokkia. Eikä se pyörä. Eipä osuun. Sami tuli! Mutta! Se jossakin siinä jää lähettyvillä, kato pyörii. Pyörii, mutta... Ja se mennään kato sinne etupalakkiin samalla. Mulla käsin. Tiedätkö miten tää runko menee? Hei, mulla on meillä pitää ottaa tästä auki tänne asti. Näkyykö se missä mennään? Ei, mutta tämä menee niinku tuonne jonnekin. Mutta me pitää täältä nyt kahto, koska eikö se ole tämän sisässä, ei tämän sisässä. Tuon sisässä. Pitäis olla. Joo, niin sen tämän sisässä pitäis olla. Mutta joo. Se ei vaata tähän, se tulee vastakappaa. Joo. Sehän eikö se jatku tänne näin? Jatkuu, se jatkuu sinne alaspäin niinku. Joo, tänne he tulee. Niin. Niin, elikkä meillä pitää saada tämä. Niin. Eikö meillä pitää saada näin oikeinpäin se? Silloin se on lähellä. Niin joo, eli oikeinpäin käännetään, mutta silloin se on niinku lähellä. Joo, mutta tiedätkö mitä, se on tämän jalottakoon. Mä taas hukkasin kaljaa johonkin. Me voidaanko tehdä kooste, missä me olin? Niin. Kilinkolin. Nyt se on jossain tässä lähellä. Niin on. Tänne pitää rallata enemmän tilaa, että me saadaan mahtuu kato ottamaan se sieltä. Me nähdään, että missä se pyörii. Saadaanko tuo magneetti siihen, niin silloin se menee tästä kohi aina jostakin kato vilahtaa tuolla, mutta että se ottais magneettiin kiinni. Nyt se löytyi se pullo. Vieläkö saas vaan käteen tältä pois? Siinä se on. Ja on se oikeastaan vähän rälläköitä. Siellä ei enää pitäis olla. Mut mä en jonkun, mä en muista rälläköimään kaksua. Olis mä niin vitun kännissä. Mutta ei ole kännissä. Toinen puoli ratolla. Samaa hommaa täällä on kans. Hello, hello, hello. Vittu kun se puhiekkaa näytöllä. Nyt siihen 4 senttiä. Joo. Onko siinä? Siinä. Joo. Sitten näin päin. Se on... No joo. Tuossa se on. Se on siinä. Tuossa. Vähän ylempää kuitenkin, mutta noin. No joo, suurin piirtein tässä on siinä. Kun se pitää kuitenkin isompi näin. No eikö se tulee katsomaan? Joo. Onneksi peltiä pystyy saamaan kuntaan. Niin. Oi saa! Kattokaa! Tää taas uudet housut. Melkein uudet oli. Niin.
sulake! Meillä on samassa piirissä liikaa. Alkaa laittaa, otappa tämä. Sammuta tuo puhallipyörä, tää nollin. Eikö laiteta eri piiriin, lyö täältä se virta. Kato, tehdään tämmönen homma, kun meillä on samassa piirissä, sulakepiirissä, niin liikaa sähkölaitteita, niin lyö tämä kato tänne. Tämä on eri sulakkeen takaa tämä. Nyt me tulee taas laulaa. Siis mitä vittua, Timi? Äijä vaan rälläköi no, meitä niin, siviikin niin, pohjoita. Niin. Totta kai. Ei vittu. Rankka äijä. Röstettä. Niin. Joo, se on rankka äijä tuo Timi. Mm. Joo, käypä tässä välin kahtomassa, kun siviikkiin tuli pikkusen osiin. Lähdetään kahtoon. Kahtokaapa mitä me täällä. Vähän siviikkiin osiin. Ruvetaan aukaisemaan pakettia, niin katsotaan mitä löytyy. No niin, siellä olisi vähän kiliikkeitä. Siellä on kuule Skun 2. Avataanpa kohta se. Katsotaan mitä siellä on. Hard Race. Siellä on toinenkin Hard Racing. Ja sielläkin. Joo, tuli vähän tilattua siviikkiin noita alustaosia. Katsotaanpa mitä sieltä löytyy. Otetaanpa vaikka tuosta tuo Skun 2. Ja sekin on jollain teipillä vielä. Pitääpä tänne sakset vielä. Katsotaanpa mitä tältä löytyy. Täällä näkyy joku. Tää on ihan hieno saa paketissa. Tällä näkyy kaikkia osia, mitä se valaamista. No niin, sieltähän paljastuu meille etu-ylätukivarret. Kamperisäätöillä. Ai oi oi oi. On ne komiat. Joo, siinä on kuule Skun 2 etu-ylätukivarret siviikki ja tämä oli Pro Series, Pro-sarja. Oliko vielä joku Pro Series Plussa? Mahto olla, että tää on niinku parhaimmat, mitkä sai. Joo, ja tuossa on toinen. Sitten vielä täällä on Tarr. Avataanpa vaikka tämän seuraavaksi. Tää on niin. Tässä on semmonen tuki, joka tulee niinku taka-akseliin sinne tueksi niitä. Ja avataanpa, niin näkee paremmin. Siinä. Ja tämä väri on hieno, mutta tämä ei passa tuohon Civicin väritykseen, että mikä sitä tulee. Niin tää pitää käyttää vielä hiekkapuhallutuksessa ja sitten pulverimaalauksessa saadaan oikein väriseksi. Ja sitten avataanpa tämä.
Siellä on taas tarraa. No niin. Ja täältä tulee. Taka-alatuki varsi. Ja näissä on vielä semmonen hienous, että näillä auto laskee takkaa vielä 2 senttiä alaspäin. Mulla on viime vuonna jäi vähän takapää Civicistäni pikkusen ylös, niin näillä saahan korjattua se, että se saadaan sopivalle tasolle, että sääpi sitten aivan tönee. Ja sielläkin on tarraa. On ainakin tarra. Siinä on auraskulmien säätö. Täällä toisessa paketissa täälläkin oli tarroja. Yllätys! Yllätys! Täällä on kamperi. Se säätö. Ja nimenomaan taakse. Ja tuolla pitäis olla toinen, joo. Ja täälläkin siellä on toinen. Siinäkään ne olisi tällä kertaa kiliikkeet. Sillä mä nämä alustaosat nytte hommasin, että mä koekassaan ne kaikki paikalleen. Renkaat katon siihen sopivalle korkoille, millä se tulee olle, kun sillä ajetaan. Elikkä se on varmaan matalimmasta kohdasta kuin 2 senttiä. Sitä luokkaa, että siihen saadaan ne renkaat, niin mä pystyn alkaa tekemään sitten kaaret, kun ne nyt tehdään pellistä kokonaan kaarille, eli että nuo kuituset lähtee pois. Niin saapi näillä nyt säättyä kaikki kamperit ja kaikki kohilleen ja saadaan vähän näillä tukivarsilla saadaan vähän takapäätäkin alemmas ja näillä saa eestäkin sitten kamperit säättyä. Ja tuo nyt ei sinänsä liity siihen hommaan mitenkään, mutta tilasin sen nyt samalla tuonkin. Ostiko halavalla sai? No, enpä saanut. Oiskin saanut halavalla. Oispa saanut. Mutta nauho lähtenyt. Onko näitä toisen suojelmasen? Tuo lähtikö tuon nauho? Niin se nauho lähti. Toisen vittu. Pato mitä asti niitä sillä on ollut. Suunia minä. Hyvä. Tulee ihan vitun hyvää. Mitä tekee? No heiluu vaan tällä näkyy. Heiluu vaan? Se ei liiku yhtään! Ei. No Jeesus, että se on kiinni. Niin mitä te niinku liikuttelette nyt? No yritetään irrottaa katkenutta pulttia tuota rungon sisään. Niin sisään vielä, joo. Joo, nyt tekee pitäisi irrottaa nää kuituset kaaret pois, kun nää tehdään pöntiset sitten tilalle. Ja nämä kylpylevikin kaksi irrotetaan, tästä nekin on kuituset. Ne tehdään pellistä kanssa. Uuet. Eikö, lähdetään purkamaan. Siitä vaan. Siihen on tullut ensimmäinen kaari.
Mitä se nyt lähti? Mistä se täältä on? Kiinni sun tuolta. Hano, tää lähti irti. No me. Siinä on. Se viisin kuitu levii. Nämä tehdään pellistä sitten kokonaan. Uudet tuo. Leviikkeet. Katsotaanhan, tässä on aika lailla Civicin vakio kylkimuoto. Täällä on ollut vähän rumosvettä, niitä on korjattu täältä. Tähän tulee sitten tuo vetää. Levitetään samalla lailla. Tälleen. Tää on 4,5 senttiä levitetty tätä kylkeä. Näin. Täältä niinku allalta on 4,5 senttiä. Tulee vähän tyylikkämän näköinen mitä nyt se menee tälleen. Miten niinku vakiomuoto menee. Semmonen pieni ulkonäkömuutos. Tehdään ja tehdään nytten pellistä. Tässä kuijussa on vähän se, että sitä se on niin hankala saa tuossa silleen, että se oikeesti pyssyy, koska se kori elää aina. Kori elää, niin se ei tahdo pysyä tuo kuitu tuossa pellissä kiinni. Joo, tää saatiin ihan hyvin aikaiseksi tälle viikonloppuun. Tänä oikeastaan nyt lauantaina vasta illasta aloitettiin tota tekeminen, niin jatketaan kunnon drivilla kuule ensi viikon lopusta heti perjantaina. Jatkuu siitä. Sitä pitää taas lähteä elpymään, että jaksaa taas työviikon painaa. Minä taas torstaina tuun kotiin ja illasta ja sitten taas perjantaina jatkuu Civicin parissa. Nyt on tarkoitus painaa tota viikonlopulta aika lailla täysillä tämä auton parissa. Saapi sitten valmiiksi tämä. Niin ja semmonen homma, että jos tässä on vähän. Tässä on tullut semmonen homma, että tämä kyseinen moottori täällä. Tämä ei tuu enää tuohon paikalleen. Ja siitä ei ole vielä ihan täyttä varmuutta, että mikä siihen tulee tilalle. Siitä voi aina laittaa ehdotuksia. Laittakaa kommenttikenttään kuule tuota ehdotusta, että mikä olisi sinun mielestä paras moottori tuommoisen EG Civicin. Ei muuta kuin sinne vaan kommenttia laittakaa, että mikä se olisi paras moottori. Mulla kyllä näitä hyviä ideoita on, että ne aina vähän lähtee lapasesta, mutta laittakaa sinne, niin katsotaan tota. Sitä ei tiedä vielä, että mikä sinne tulee. Civicin pelli alle. Eipä sitä tiedä. Eipä tiedä. Joo.